Hyvää päivää InvestTVn katsojat. Meillä on tänään täällä haastattelussa H2-tuloksensa julkaisseen Honkaraketen toimitusjohtaja Marko Saarelainen. Tarkoituksena on käydä tänään julkaistua tilinpäätöstä vähän tarkemmin läpi ja sitten puhua näkymistä ja sitten oikeastaan vähän laaja-alaisemminkin hiljattain julkaistusta strategiapäivityksestä ja sitten tästä isommasta kuvasta, mutta Marko, tosiaan ensimmäistä kertaa olet täällä meidän InvestTVn puolella haastattelussa, niin haluaisitko ihan tähän kärkeen esitellä muutamalla sanalla itsesi katsojille? Joo, kiitos ja hei vaan kaikille InvestTVn katselijoille. Tosiaan olen Marko Saarelainen ja Honkaraketen Oy:n toimitusjohtaja ja toiminut nyt tässä tehtävässä vajaa 7 vuotta ja sitä ennen toiminut Honkaraketen Japanin tytäryhtiön toimitusjohtajana ja parikymmentä vuotta ja puolet elämästä siellä Japanissa vierähti, eli yhteensä 27 vuotta tosiaan niin olen yrityksemme perustajasuvun eli Saarelaisen perheen kolmatta polvea ja myös yrityksen kolmanneksi suurin osakkeenomistaja, joten senkin myötä motivaatio pysyy kohdallaan. Sitten oman toimeni ohella sitten luottamustehtävänä niin toimin Kiristaloteollisuus ry:n hallituksen puheenjohtajana. Tämä lyhykäisyydessä. Yes. Tosiaan tänään saatiin teiltä tilinpäätös. Tämä mennyt vuosi on ollut monella tapaa varsin poikkeuksellinen. Ja nimitin itse tuossa raportissa 2021 tulosta tällaiseksi työvoitoksi. Niin haluaisitko lyhyesti käydä tuo H2-tuloksen pääkohdat läpi ja sitten samalla voisit vapaasti niin summata tätä koko edellisvuotta 2021? Joo, kyllä. Niin kuin sanoit, niin tosiaan työvoittona voidaan pitää H2. Ja oikeastaan H2:han liikevaihdon suhteen kehittyy ihan mallikkaasti, mutta siinä H2:n loppumetreillä sitten alko haasteet näkymään tässä kannattavuuspuolella siinä mielessä, että raaka-aineen hinnat söi katetta ja samoin sitten omassa toiminnassa oli haasteita, että pitää muistaa, että me ollaan kasvettu aika kovasti tässä viime vuosina ja ihan ei toiminta ja prosessit pysynyt siinä perässä. Et sanottaisiko nyt olympialaisten aikaa näin hiihtotermein, että keli oli hyvä, mutta kapula ei ihan toiminut, että siinä mielessä oli haastava, mutta haasteet on tunnistettu ja toimenpiteet on niin kuin päätetty niiden haasteiden ratkaisemiseksi ja näistä haasteista niin voi sanoa tietysti, että taustalla on investointien ylösajot niin tuotannossa kuin meidän toiminnanohjausjärjestelmissä niin ihan sitä raporttia mitä haetaan tai halutaan, niin ei olla saatu ja on pikkusen joutunut käsipelillä ohjaamaan, mutta haetaan häiriöttömämpää käyntiä tuotannossa ja tehoja ja tasaista kapasiteettia sitä kautta. Mutta lukujen kannalta niin sanotaan, että ihan tyydyttävä olosuhteisiin nähden, että liikevaihdon kasvu oli hyvää, liiketulos tietysti pikkasen laski ja varsinkin tuo oikaistu liiketulos laski 17% ja sitten oikaistu tulos ennen veroja niin sitten 14%. Mutta koko vuodesta saatiin ruuvattua kuitenkin ihan hyvä tulos vielä. Sitten jos mennään näkymiin ja tuohon ohjeistukseen, niin kuluvalle vuodelle ohjeistin liikevaihdon ja sitten tuloksenne veroja, niin olevan viime vuoden tasolla. Tämä oli ainakin omaan silmäni vähän yllättävä, kun huomioidaan, että tämä kysyntäympäristö vaikuttaa edelleen olevan varsin vahva, ja sitten toisaalta teillä oli tämä tilauskantakin niin joulukuussa 32% vertailukautta korkeampi, niin miten haluaisit selittää tämä ohjeistus, mitä tässä oli taustalla? No joo, kyllä sitä ohjeistusta kovasti mietittiin ja eri skenaarioita tehtiin, ja niin operatiivisessa johdossa kuin sitten hallituksessakin, että miten lähdetään ohjeistamaan, mutta kyllä kaikki niin kuin laskelmat ja merkit
ottaen huomioon meidän oman toiminnan taso tällä hetkellä, niin nähtiin, että se on näkymätön on edellisvuoden tasolla niin liikevaihdossa kuin tuloksen suhteen. Ja sanotaan, että siinä tulosohjauksessa niin nimenomaan raaka-ainekustannukset ja ne markkinahuhut nyt, että raaka-aineet lähtee uudestaan nousuun, niin on tämän takana kyllä, että varautumista myös siihen. Niin, tosiaan oma käsitys on, ja tuosta rivien välistä tulkitsen, että kysyntätilanne on edelleen toimialalla varsin hyvää. Miten luonnehtisit toisaalta tämä kysyntätilannetta ja sitten toisaalta raaka-aineympäristöä, että oma käsitys on ainakin se, että no, niin kuin tiedetään, niin viime vuonna se sahatavaran hinta piikkasi silloin, muistaakseni toukokuussa poikkeuksen korkealle, ja sitten siinä loppuvuotta kohti jonkin verran tasaannuttiin, mutta sitten toisaalta Jenkkilässä tuo hintataso on edelleen korkeana. Nyt eletään helmikuun puoliväliin, niin miltä tämä tilanne tällä hetkellä näyttäytyy tällä kysyntä- ja raaka-ainepuolella? No sanotaan, että kyllä me hirsitaloteollisuudessa niin kun ollaan niin kun positiivisin mielin, että markkina ei ainakaan mihinkään karkaa tästä alta. Mitään yllättävää en usko, että tulee. Ja kyllä tämä vihreä rakentaminen, kestävä rakentaminen, on se trendi on hyvin vahva. Ja tukijalkoja tietysti on, että ei ole enää sillä tavalla niin kuin mökkirakentaja pelkästään. Että markkinaan suhtaudutaan positiivisesti. Raaka-ainepuolella sitten, tässä ihan viime tunteinakin on käyty ostopäälliköiden ja hankinnan kanssa keskustelua, että miltä se tilanne nyt sitten näyttää. Ja sanotaan, että saatavuusongelmat paranee varmasti, että tavaraa kyllä saadaan, mutta sitten hintapaine siellä nyt taas ylöspäin on selvästi olemassa. Ja meillä Suomessa tietysti niin on vahvoja sahoja ja sahatavaratoimittajia, että ehkä Amerikan tilanne ei sillä tavalla vaikuta tähän Pohjolaan, mutta mutta kyllä täytyy sanoa, että ollaan oltu tekemässä näiden isojen sahojen tulosta kyllä viime vuonna, että ollaan oltu siinä kannettu korttimme kekoon. Mm. Just näin. Kerrottiin tuossa raportissa, että vientitoimitusten osalta on ollut negatiivisia vaikutuksia tosiaan näillä raaka-aineiden saatavuushaasteilla ja sitten näillä koronapandemiaan liittyvillä näillä sulkutoimilla ja liikkumisrajoituksilla, niin kuinka iso vaikutus näillä oli niin kuin konkreettisesti vientiin ja sitten toisaalta, että onko nämä vaikutukset tuolla vientipuolella nyt sitten helpottamaan päin? No jos tuohon jälkimmäiseen, niin näin kyllä, että on helpottamaan päin. Tietysti meillä on logistisia haasteita ja konttirahdit on kalliita ja näin poispäin, mutta sanotaan, että ehkä tämä niin kuin vaikutus viime vuoden osalta vientiin oli näissä isoissa projekteissa, mitä meillä oli silloin ja on edelleenkin menossa, niin siellä jos tuli muutoksia esimerkiksi hirsidimensiossa tai jossain komponentissa, niin niiden saatavuus oli todella niin kuin lyhyellä aikajänteellä todella hankalaa. Mutta siitäkin oppineena ennakoidaan asioita vähän paremmin ja nyt kun markkinat sen tavaran saatavuuden puolesta ehkä helpottaakin, niin en näe, että tämä rasittaa meitä enää niin paljon tänä vuonna. Sitten tuosta Venäjän geopoliittisesta tilanteesta on pakko kysyä, niin kuin molemmat tiedetään, niin se on hiljattain tuossa kiristynyt. Tämä tilanne on toki vaikea arvioida ja se elää koko ajan. Mutta onko tällä geopoliittisen tilanteen kiristymällä kerennyt olemaan oleellisia vaikutuksia teille ja miten te itse seuraatte tätä kehitystä? Sanoisinko, että ei meillä kyllä paljon nyt ainakaan siis tähän mennessä ollut niistä mitään esteitä tai haittoja. Totta kai
eri skenaarioita pyöritellään tässä nyt tämän tilanteen suhteen, ja kun otetaan huomioon, että Venäjä on meille äärimmäisen tärkeä markkina, ja ollaan toimittu siellä 25 vuotta yhden jakelijan kautta, niin totta kai siinä pistää miettimään, että mitä tapahtuu markkinalle tai jos yksittäiselle maahantuojalle tapahtuu jotain tai joutuisi pakotelistalle, kuten näyttäisi, että jollekin suomalaiselle firmalle on näin käynytkin, mutta skenaariomalleilla eteenpäin ja kun kristallipalloa ei ole, niin ei osaa muuta kuin valmistautua mahdollisimman hyvin ja pyrkiä toimittamaan nyt ainakin ne, mitä on tuossa tilauskannassa ja tuotannossa tällä hetkellä. Yes. Voitaisiin sitten katsoa vähän tämän jo pitkäksi venyneen koronapandemia yli. Hirsitaloteollisuus ainakin allekirjoittaneen omissa papereissa, niin tietyllä tapaa kuuluu niihin toimialoihin, jotka on kiistatta tästä koronapandemiasta hyötynyt muun muassa tämän kasvaneen omakotitalon rakentamisen ja sitten mökkirakentamisen myötä. Niin jos katsotaan tosiaan tästä muutaman vuosi pidemmälle, niin millaisena Honkarakenne näkee hirsitaloteollisuuden pidemmän aikavälin kasvunäkymistä? Kyllä me ollaan aika positiivisia tämän suhteen, ja kun ei olla enää, niin kuin tuossa taisin jo aikaisemmin kertoa, että ei olla ihan enää mökkien ja omakotitalojen varassa, että moni meistä hirsirakentajista on lähtenyt jo B2B-liiketoimintaan, jossa on päiväkoteja, kouluja, liikerakennuksia. Suomalainen niin kotimainen matkailu on hyvin vireää tällä hetkellä, ja sieltä poikii myös matkailu näitä majoitusrakennuskohteita, niin tukijalkoja on sen verran enemmän kuin ennen, että ainakin ne yritykset, jotka on B2B:ssä mukana, niin uskon, että näkymät on ihan hyvät, ja tietysti katsotaan eri kohdemarkkinoita sitten, niin on tietysti näitä regulaatioasioita sitten, että miten energiamääräykset ja tällaiset sitten kussakin maassa on, mutta näin, että on kyllä hyvät tulevaisuuden näkymät. Kerrotte tuossa tilinpäätöstiedotte yhteydessä, että uudistit tuossa vuodenvaihteessa niin Honkaraketin brändiä, niin haluaisitko lyhyesti kertoa, että mitä tällä brändin uudistuksella tavoitellaan? Joo, kuten tiedetään, niin meillähän on suomalaisessa taloteollisuudessa niin erinomaisen vahva brändi ja ainoita, ellei ainut brändi maailmanlaajuisestikin ja tunnistetaan myös ulkomailla. Mutta mikään brändi ei tietysti ilman huoltoa ja hoitoa selviä loputtomiin ja päätettiin sitten lähteä kysymään meidän omalta henkilöstöltä, sidosryhmiltä, asiakkailta, mitä he on asiasta mieltä ja meidän brändistä. Ja saatiin hyvää dataa kohdemarkkinoilta ja tehtiin samassa yhteydessä segmentointitutkimus asiakkaille. Kaikissa meidän päämarkkinoissa, Japanissa, Venäjällä ja sitten Saksassa ja Suomessa. Ja sieltä sitten sitä dataa käytettiin ja saatiin semmoinen 4-5 kohdan brändiviestin paketti aikaiseksi bränditarinoineen. Ja sitten tietysti ollaan avattu nyt sitten uudet sijoittajasivut, että olkaa hyvä ja käykää katsomassa siellä. Niin siellä sitten on bränditarinaa ja vähän visuaalista ilmettä sitten, mutta kaikki meidän uudessa brändissä lähtee siis täältä Pohjolan metsistä ja sitä, että ollaan vastuullisia niin metsänhoidossa tietysti kuin sitten itse rakentamisessa ja kaikessa toiminnassa. Ja sitten se, että nykyasiakkailla on hyvin paljon yksilöllisiä tarpeita, siihen vaaditaan suunnitteluosaamista, tuotantoosaamista ja sitähän meillä Hongalla tietysti onkin, mutta aina pitää parantaa. Ja sitten, että meillä on vahvat juuret niin saarlaisen suvulla kuin Hongalla,
Meillä on hieno historia, hienoja kohteita ympäri maailmaa, että siitä on mielestäni hyvä ponnistaa ja saatiin hyvä brändipaketti mielestäni aikaiseksi. Yes. Brändiuudistuksen lisäksi niin vuodenvaihteessa tuli strategiapäivitystä vuosille 2022-2024. Se tiedote, minkä julkaistiin, niin se oli verrattain tiivis. Haluaisitko lyhyesti käydä tuon strategian niin kuin keskeiset teemat sijoittajille läpi vielä? Joo. Eli tosiaan niin me tehtiin tuossa strategiaprojektia ja myös tässä projektissa oli hyvin vahvasti mukana meidän henkilöstö ja edustajat saatiin hyvää dataa jälleen kerran että ollaan vahvemmalla pohjalla kun strategia tehtiin vedettiin ulkopuolisen fasilitaattorin kanssa hyvä projekti läpi. Uskon, että tämä myös meidän sitä projektiryhmää ja sitä parinkymmenen hengen honkalaisjoukkoa yhdisti tämä strategiaprosessi. Olen todella, todella tyytyväinen siihen. Ja meidän visiot ja missiot ei muutu mitenkään aikaisemmasta. Me edelleenkin halutaan parantaa ihmisten elämisen ja asumisen laatua ja olla johtava talotoimittaja valituilla markkina-alueilla, nimenomaan näissä vastuullisissa, kestävissä, terveellisissä rakennuksissa. Mutta jos puhutaan tästä strategiasta, niin siellä on kolme kohtaa. Ensimmäinen on vienti, toinen on asiakaskokemus ja sitten kolmas on vastuullisuus, terveys ja tulevaisuus. Ja jos lyhyesti avataan vientiä, niin vientiä on nyttenkin paljon, yli kolmasosa yhtiön liikevaihdosta, mutta mikä siinä muuttuu, niin on se, että me haetaan Venäjän ja Japanin rinnalle sellainen vahva uusi tukijalka, ja ei ole tosin päätetty vielä, mikä se on. Tässä on markkinaselvitykset parhaillaan menossa, ja fokusoidaan kaikki meidän energia ja panokset sitten tähän valittuun vientimarkkinaan. Sitten toinen kohta asiakaskokemuksella voittoon, niin tämän takana on juuri nuo aikaisemmin mainitsemani prosessit. Eli prosessit kuntoon laittamalla saadaan parempaa asiakaskokemusta ja parempaa työntekijäkokemusta ja hommat sujuu niin kuin sulavammin ja sieltä on lopputulemana sitten se kannattava kasvu, mitä tietysti varmasti kaikki yritykset hakee. Sitten vastuullisuus on, tosiaan tehtiin vastuullisuusohjelma tässä kaikkien projektien lomassa ja aina ollaan oltu vastuullisia ja yritetty olla kärki kahinoissa omalla alallamme tässä, mutta mikä siinä muuttuu, niin nyt asetetaan selvät tavoitteet ja sitten mittaroidaan ne ja sitten koko henkilöstö siihen mukaan. Toivon mukaan vielä jonain päivänä myös meidän palkitsemisjärjestelmäkin saadaan siihen moodiin, että se sitten on osana, tämä vastuullisuus osana sitä. Tosiaan, jos vielä tarkemmin jatketaan vähän tästä strategiasta, mistä voitaisiin ehkä enemmän jutella, niin on tämä vienti. Niin kuin molemmat tietää, niin teillä ja toisaalta teidän kilpailijoilla ja koko teollisuuden alalla, niin tämä viennin kasvattaminen on niin kuin historiassa, jos pitkäaikasarja katsotaan, niin se on ollut varsin vaikeaa. Mitkä on ne konkreettiset toimet tai askelmerkit, millä tämä vienti saadaan nyt sitten teidän osalta sitten niin kuin tulevina vuosina kasvuun ja sitten jos mietitään niin kuin panostuksia, niin tarkemmin, niin minkälaisia panostuksia tämä vaatii toisaalta niin kuin osaajapuolelta tai sitten investointipuolella? Kyllä, kuten sanoin, niin fokusta haetaan ja panostuksien kohdistamista ja tosiaan ne on tässä ihan tulevien viikkojen, kuukausien aikana, kun saadaan ne kohdemarkkinat nyt selville sitten.
Ja kun katsotaan suomalaista niin kuin hirstaloteollisuutta, niin sen kohden markkinat on hyvin pirstaleiset. Ja siellä ei ole kovin montaa isoa markkinaa. Sitten tulee semmoisia 500 000–2 miljoonan euron markkinoita, josta me kaikki sitten tappelemme hirstaloalalla. Suomestahan ei ole paljon muuta talovientiä kuin hirsitaloja. Se pitää muistaa, että me ollaan niin kuin oikeastaan pioneeri sillä alalla tässä taloteollisuudessa. Ja eli fokusoidaan sitten toinen seikka, mitä tulee resursseihin ja investointeihin, niin me nähdään, että meillä on vahva vientiosaaminen, mutta me halutaan sitä vahvistaa. Tämä vuosi käytetään hyvin vahvasti organisoitumiseen, rakennetaan entistä vahvempi tiimi ja sekä tänne backup-toimintoihin Suomeen että sitten maailmalla. Kolmantena nostaisin sitten tuotestrategian, eli mitä sinne maailmalle sitten viedään. Ja sitten neljäntenä jakelukanavat. Eli periaatteessa ihan perusasioita, tehdään niitä vaan nyt paremmin ja järjestelmällisemmin kuin aikaisemmin. Ja mä uskon, että meille kaikille hirsitoimijoille on maailmalla kyllä tarpeeksi markkinoita. Just näin. Tosiaan kerro, että tosiaan tukijalkana viennissä on Venäjä ja sitten Aasiasta Japani ja sitten tämä yksi uusi kohdemarkkina, mitä ei ole vielä niin kuin lyöty lukkoon. Jos mietitään, historiassahan teillä on vienti tai se kolmas markkina-alue ollut sitten niin kuin Keski-Eurooppa. Mutta jos mietitään näitä markkina-alueita tarkemmin, niin vaatiiko nämä eri markkina-alueet niin kuin omaa mallistoa, talomallistoa tai mökkimallistoa, vai toimiko sama tarjoama joka markkinalle? Tässäkin oikeastaan mennään niin kuin hybridimallilla, että meillä on kohdemarkkinoilla sekä meidän tytäryhtiöiden tai maahantuojien omia malleja, itse suunniteltuja malleja sille spesifille kohdemarkkinalle, kuin myös sitten, että he käyttää Suomen perustalomalleja, hieman modifioituna tietysti, ja jokaisessa maassa, kun on tietysti omat kulttuurilliset ja sitten lainsäädännölliset piirteet, niitä joutuu aavistuksen verran sitten modifioimaan, mutta yritetään löytää ja ollaankin löydetty tiettyjä malleja, jotka toimii niin Suomessa, Venäjällä kuin Japanissakin. Mutta tärkeintä ehkä tässä on, että me optimoidaan se suunnittelun määrä, ettei lähdetä aina nollasta, mitä tulee esimerkiksi rakennuksen rakenneratkaisuihin, että me pystyttäisiin käyttämään vakiorakenteita ja etukäteen suunniteltuja suunnitelmia tai komponentteja tai rakenteita. Mutta tämä on mielenkiintoinen kysymys, koska kulttuurit, Venäjän suuret talot verrattuna niin kuin Japanin erittäin pieniin ja tehokkaisiin taloihin, niin on siinä haastetta. Vielä viennistä yksi kysymys, ehkä vähän enemmän tästä organisoitumisesta. Teillähän tosiaan Venäjän suuntaan, teillä on se pitkäaikainen kumppani siellä. Sitten Japanissa on oma tytäryhtiö. Sitten tämä uusi markkina, niin mikä se vientimalli on sinne? Tai voisiko vähän ehkä niin kuin yleisemmällä tasolla vai niin kuin avata tätä vientiliiketoimintaa ja sitten, että miten se on järjestetty eri markkina-alueilla, kun se sijoittelee, ei välttämättä ole niin kuin täysin selvää. Joo, kyllä. Mehän ollaan oltu tosiaan viennissä niin kuin todella, todella pitkään siellä 70-luvun ihan alusta. Ja me ollaan toimittu oikeastaan kaikilla malleilla, suoramyynnillä, epäsuoralla. Me ollaan oltu tytäryhtiöillä, me ollaan oltu representative officeilla, edustustoilla ja maahantuojilla. Ja jos suurimmasta lähdetään liikkeelle, niin Venäjällä on maahantuoja ja meillä ei ole siellä
itsellämme mitään toimintaa, ei henkilöstöä, ei konttoreita. Eli ollaan suhteellisen matalissa kiinteän kulun ympäristössä siellä. Sitten kun mennään siitä Japaniin, meillä on jo 30 vuotta vanha tytäryhtiö siellä, jonka itse aikoina olin siellä perustamassa, niin on vakiintuneet toimintamallit. Sitten kun mennään esimerkiksi näihin siitä seuraaviin markkinoihin, tullaan Keski-Eurooppaan. Siellä on toimittu Sveitsissä, Itävallassa, Saksassa, oikeastaan kaikilla noilla malleilla, mitä tuossa äsken kerroin. Ja Saksassahan meillä on sitten Saksan tytäryhtiö. Ja Saksasta sen verran, että Saksa on potentiaalinen vaihtoehto uudeksi tukialaksi, koska siellä on tuhansia hongan taloja monen kymmenen vuoden takaa jo. Ja myös hiristaloteollisuus ry, HTT, meillä on tällä hetkellä HTT:n puitteissakin vientiprojekti sinne, jota valtiovaltakin sitten tukee, eli se on potentiaalinen kohdemarkkina. Jes, sitten voisin loppuun vähän rivien välistä yrittää uudella teidän kasvu- ja kannattavuusambitiosta. Teillä ei virallisia taloudellisia tavoitteita ole julkistettu, mutta kerroit tuossa, tai mitä tässä ollaan juteltu, niin varsin luottavasti suhtaudut hiristaloteollisuuden pidemmän aikavälin eli kasvunäkymiin. Voisin tulkita, että tämän vuoden kannattavuus ei ole sillä tasolla, missä te omat ambitiot on, jos mietitään niin pidempää aikaväliä. Sitten toisaalta, no jos mietitään ehkä investointeja ja voitojakopolitiikkaa, kun teillä ei virallista voitojakopolitiikkaa ole, niin mitä sijoittajan tulisi ajatella toisaalta näistä mahdollisista uusista investoinneista, kuinka suuri investointi tulta lähivuosina tekemään? Karstulan tämä isompi investointiohjelma on käsittääkseni saatu hiljalleen maaliin, ja ymmärtääkseni ei mitään niin kuin suuria tämmöisiä capex-tarpeita pitäisi olla, mutta mikä teillä on niin kuin ajatus, jos puhutaan tämmöistä pääoma-allokoinnista, että kuinka paljon panostetaan kasvuun, ja toisaalta sitten miten toi voitonjakopolitiikka. Nyt tähän tuohon pääoman palautukseen niin ehdotettiin tuossa tänään niin ihan selvää tasokorotusta viime vuosiin nähden. Joo, kyllä. Joo, meillä edellisessä strategiassahan oli yhtenä strategian niin kuin painopistealueen, että kannattava kasvu, ja siitähän me saatiin pikkusen palautetta, että onpas mielikuvitukset on strategia, mutta toistamme sitä edelleen, että kannattavuus ajaa meillä aina kasvun edelle, ja sanoo kuka mitä tahansa. Ymmärrän, että kasvua pitää totta kai, mutta sitten kun siihen kasvuun on löydetty ne keinot, niin ja että backup on kunnossa, niin sitten painetaan todella kaasua. Tälläkään strategiakoilla ei varmaan tehdä suurta niin kuin kasvuloikkaa. Ja pitää muistaa, niin kuin aikaisemmin mainitsin, niin tässä on 6 vuoden aikana liikevaihto kaksinkertaistunut. Tässä on ruvettu tekemään tulosta, ollaan pystytty jakamaan tai maksamaan pääoman palautusta tulevaisuudessa toivon mukaan lähivuosina osinkoa. Kyllä siis taustalla on tahto, mutta tahto kasvaa, mutta realiteetti tietysti pitää mielessä. Sitten investoinneista, nyt kun tuotestrategiaa tässä tämän uuden strategian mukaisesti tehdään, niin sieltä kautta tulee ne investointitarpeet. Meillä on nyt hallituksen hyväksymä investointisuunnitelma, ja nyt tässä keväällä vielä mietitään uusia. Koko aika markkina muuttuu niin vahvasti, että mietitään, että mikä on niin kuin puurakentamisen ja hirsirakentamisen semmoinen seuraava disruptio, mihin tämä niin kuin on menossa tämä rakentaminen, ja silloin pitää pystyä reagoimaan aika nopeasti, että meillähän on tullut puurakentamiseen ristiin liimattu puurakenne, tämä CLT, Cross Laminated Timber, ja se on myös lähellä hirttä noin tuotteena.
onko se menossa siihen suuntaan. CLT on hyvin arvokas tuote, ei läheskään niin kilpailukykyinen kuin hirsi, mutta tämmöisiä asioita mietitään ja sen mukaan sitten investoidaan. Sitten voitonjaosta, jos avataan, niin se on ihan totta, mitä sanoit, että osinkopolitiikkaa ei ole tässä pohjana, mitä nyt on joka vuosi tässä päätetty olosuhteiden pakosta nyt pääoma palautuksena maksaa. Mutta kyllä, jos katsotaan niin kuin edellisen kahden vuoden track recordia ja nyt tuossa tuloksessa, tuossa julkistuksessa tiedotteessa tullut, että hallitus ehdottaa yhtiökokoukselle 25 sentin pääomapalautus per osake, niin kyllähän se kertoo siitä kehityksestä, että me halutaan kehittää sitä osingonmaksua, kasvattaa sitä. Mutta sijoittajille noin ehkä niin kun, jos avaa sitä, että mitä se tulevaisuudessa on, niin kyllä tuo viime vuoden taso, mikä nyt julkistettiin 25 senttiä, joka on noin 45% tuloksesta, niin kyllä se näkisin, että tämmöiselle pienelle perheomistajiselle pörssiyhtiölle niin on ihan kohtuullisen hyvä. Yes. Kiitoksia Marko. Kovasti haastattelusta, oli paljon ajankohtaisia mielenkiintoisia teemoja ja menestystä kovasti alkaneelle vuodelle. Kiitoksia, sitä tarvitaan.